Hyvät kuulijat, miksi tähdet tuikkivat? Miksi sokeripala häviää, kun pudotan sen veteen? Voiko ilman hiilidioksidista tehdä ruokaa ja lääkkeitä kaikille? Miten ilmastonmuutosta voidaan hillitä? Jos opiskelen luonnontieteitä, niin mitä kaikkea minusta voi tulla isona? Miten minä voin vaikuttaa kestävään tulevaisuuteen? Nämä hyvät kysymykset ovat esimerkkiä tulevaisuuden tekijöiden, lasten ja nuorten oivaltavasta ihmettelyssä tieteiden äärellä. Mitenpä lapsella oleva luonnollinen uteliaisuus, kysymisen ja ihmettelyn taito sekä ilo tieteiden äärellä saataisiin pysymään läpi elämän? Uteliailla oivaltajilla on paljon hyviä kysymyksiä. Älyllinen uteliaisuus on yksi tulevaisuuden taidoista, jota tiedekasvatuksessa haluamme herättää, edistää eri tavoin ja ymmärtää. Haluamme antaa ja luoda tulevaisuuden tekijöille oivaltamisen ja onnistumisen iloa tieteiden äärellä. Innostus tieteisiin voi lähteä pienestä. Yksi huippututkija on kertonut, että innostuksensa tieteisiin lähti kysymyksestä, miksi sokeripala häviää veteen. Utelias oivaltaja näkee maailman ihmeet uusin ja jännittävin silmälasein. Hän haluaa ymmärtää, ihmetellä ja tutkia rohkeasti, tarkastella kriittisesti eri ratkaisuja ja syventää omaa osaamistaan. Uteliaalle mielelle koko maailma on avoin. Utelias mieli ei sammaloidu. Tiede pyrkii edistämään totuutta, sivistystä, vapautta ja tasa-arvoa. Helsingin yliopistossa tiedekasvatus ja yliopiston laajempi avautuminen yhteiskuntaan on nostettu yliopiston uuteen strategiaan. Tänään on ilon päivä. On ilo ja kunnia olla katalysoimassa tiedekasvatusta ja sen tutkimusta Suomen ensimmäisen luonnontieteellisen tiedekasvatuksen professuurin, niin kutsuttuna LUMA-professorina, kansallisessa ja kansainvälisessä yhteistyössä. Meillä on ilo tiedekasvatuksessa tutkia ja edistää näitä tärkeitä arvoja tekemällä uusinta tiedettä tutuksi tulevaisuuden tekijöille sekä tiedekohtaisesti että monitieteisesti, yli kulttuurien ja sukupolvien ja yhdessä eri yhteistyötahojen kanssa. Osallistava tiedekasvatus auttaa meitä kestävään tulevaisuuteen. Se luo tulevaisuuden tekijöille toivoa paremmasta maailmasta ja mahdollisuuksia myös vaikuttaa siihen. Hyvä tulevaisuus tehdään yhdessä. Luonnontieteet, joka on tiedekasvatuksen alani, tuovat kiehtovia mahdollisuuksia maailman pelastamiseen ja kansainväliseen vuorovaikutukseen. Luonnontieteissä tutkitaan ja mallinnetaan luonnon ja maailmankaikkeuden ilmiöitä ja rakenteita sekä etsitään hyvin kysymyksiin ja ongelmiin ratkaisuja. Esimerkiksi ilmastonmuutokseen, energiaan, materiaaleihin, lääkkeisiin ja viruksiin. Tutkimus on yhteisöllistä, kansainvälistä ja yhä monitieteisempää. Miten saadaan uusin tiede ja sen kysymykset tutuksi kaikille kohtaavasti ja tasa-arvoisesti? Pyrimme näitä avaamaan tutkimusperustaisesti ja tuomaan esille myös suomalaista tiedeosaamista ja esikuvia uusin mielekkään tavoin, myös opettajan koulutuksessa. Pyrimme edistämään uteliaiden oivaltajien yhteisöllisyyttä ja tiedeharrastuneisuutta tutkimusperustaisesti. Teemme parempaa maailmaa yhdessä ja opimme toisiltamme. Jokainen voi oppia myös lapsilta ja nuorilta, vaikka heidän kysymystensä kautta. Tieteen nykyiset ja tulevaisuuden kysymykset on yksi tutkimuskohteemme. Ja tiivis vuorovaikutus tutkijoiden ja muiden yhteiskunnan asiantuntijoiden kanssa auttavat meitä avaamaan nykyaikaista tiedettä ja sen mahdollisuuksia mielekkäästi. Yhdessä olemme enemmän. Olemme esimerkiksi kiinnostuneita kysymyksistä,
tieteen ja tieteellisen ajattelun katalyyttinä. Kemiassa katalyytillä tarkoitetaan kemiallisen reaktion nopeuttajaa. Se ei itse kulu reaktiossa. Luonnontieteet nyt ja tulevaisuudessa tutkimuksessamme meitä kiinnostaa muun muassa, minkälaisia kysymyksiä tutkitaan tieteessä nyt ja mahdollisesti tulevaisuudessa. Minkälaisiin kysymyksiin ei vielä tiedetä vastauksia. Ja miten kysymyksiä käytetään uuden tiedon luomisessa. Kysymykset ovat ikkuna tieteelliseen ajatteluun. Hyvien kysymysten tekeminen on tutkijan tärkeimpiä ominaisuuksia kemian nobelisti Sir Fraser Stoddardin mukaan. Erityisesti miten ja miksi kysymykset ovat keskeisiä. Voisivatko ne olla myös tavoitteena enemmän tiedekasvatuksessa? Kysymyksillä on yhteys tärkeisiin tulevaisuuden taitoihin, luovaan ajatteluun, kriittiseen ajatteluun, ongelmanratkaisuun ja yhteisölliseen edistämiseen. Lapsia ja nuoria kiinnostavat hyvin monenlaiset kysymykset. Tutkimuksemme mukaan lapset ja nuoret toivovat, että heidän ajatuksiaan ja kysymyksiään kuunneltaisiin entistä enemmän. He toivovat, että heidät osallistettaisiin mukaan myös opiskelun suunnitteluun ja toteutukseen. He haluaisivat myös tietää niistä kysymyksistä, mitä ei vielä tiedetä. Toiminnassa me olemme osoittaneet, miten nuorten omat kysymykset katalysoivat vuorovaikutusta asiantuntijoiden kanssa. Heidän kysymyksensä liittyvät yhä enemmän omaan tai koko maailman tulevaisuuteen. Nuoret toivovat erityisesti tietoa myös ratkaisuista. Erilaiset tiedekasvatuksen muodot, kerhot, leirit, tiedesynttärit ovat esimerkiksi osoittautuneet yhdeksi elämykselliseksi tavaksi edistää tieteellistä ajattelua. Olemme kehittäneet virtuaalisia maksuttomia tiedesynttäreitä tuomaan iloa tieteistä kaikille. Miten saisimme tiedekerhot joka kouluun tai kirjastoon? Suomessa tiedekasvatus ja sen eri muodot nähdään entistä tärkeämpänä tasa-arvoisen sivistyksen edistäjänä hyvään kestävään tulevaisuuteen. Pyrkimyksenä on olla yksi tiedekasvatuksen kärkimaista ja tehdä globaalisti parempaa maailmaa. Tiedekasvatukseen kuuluu kaikki tieteet. Sen tavoitteena on ymmärtää ja myös löytää uusia ratkaisuja. Tiede voi olla myös hyvä harrastus. Kuvassa näkyy yksi tiedekasvatuksen hyvä mallimme, tutkijat, tulevat opettajat ja tulevaisuuden tekijät yhdessä oppimassa tieteen ihmeitä ja kysymässä hyviä kysymyksiä tiedekerhossa yliopistolla. Pyrimme edistämään luonnontieteellistä tiedekasvatusta tutkimusperustaisesti, erityisesti näillä tieteellisen lukutaidon alueilla, jotka ovat kuvassa. Kullakin tieteenalalla on omat erityispiirteensä, jotka tärkeää huomioida tiedekasvatuksessa. Yhä enemmän monitieteiset yhteiskuntaperustaiset kysymykset kestävyyteen liittyen esimerkiksi ilmastonmuutokseen ovat tärkeitä osaa tieteellistä lukutaitoa. Se on myös yksi tutkimuskohteemme ja teemme yhteistyötä tutkijoiden ja opettajien kanssa kansainvälisesti. Tulevaisuuden tekijöillä on yleensä vähiten tietoa tieteen dynaamisesta prosessista, tieteellisestä ajattelusta ja tieteen roolista ja merkityksestä yhteiskunnassa tutkimuksemme mukaan. Tarvitaan uusia ratkaisuja ja pedagogisia malleja. Kansallinen Lumakeskus Suomi-verkosto, 11 yliopistoa, 13 keskusta, yhteistyökumppaneineen ja sen tutkimusfoorumi luo upean mahdollisuuden lumatiedekasvatuksen edistämiseen. Uudessa kirjassamme on tietoa uusista tiedekasvatuksen malleista, ratkaisuista ja tutkimuksesta. Haluamme edistää tasa-arvoista tiedekasvatusta ja löytää erilaisia ratkaisuja siihen. Miten kohtaamme lapset ja nuoret myös pienissä kylissä? Mitä mahdollisuuksia ja haasteita luo siihen erilaiset virtuaaliset tiedekasvatuksen muodot?
Tutkimme yhteisöllisten verkkokurssien mahdollisuuksia ja haasteita. Esimerkiksi tiedekasvatuksen perusteet-kurssi on tarkoitettu kaikille suomalaisille. Se on avoin ja käytetty myös opettajan koulutuksessa. Muun muassa tiedekerhot luo oivan oppimispaikan kaikille, sekä tuleville opettajille että jatkuvaan oppimiseen. Teemme tiedekasvatuksessa yhteistyötä koulujen, tutkijoiden ja muiden asiantuntijoiden kanssa yhteiskunnassa. Avaamme nykytutkimusta ja kysymyksiä kaikkien iloksi. Seuraava verkkokurssimme on tulossa tähdistä ja avaruudesta. Ja samalla tutkimme tulevaisuuden tekijöiden tieteen opiskelua, kysymyksiä vuorovaikutteisissa verkkoympäristöissä. Meitä kiinnostaa erityisesti oppijalähteinen ja osallistava tiedekasvatus. Miten tiede tutuksi yhteiskunnassa mielekkäästi eri tavoin lapsen ja nuoren tasolla ja tasa-arvoisesti? Miten katalysoidaan uusin tavoin uteliaisuutta ja tieteellistä ajattelua? Miten huomioidaan erilaiset oppijat ja taustat? Yhä enemmän tietojen ja taitojen lisäksi olemme tutkimassa tunteiden vaikutusta tiedeosaamiseen. Olemme tutkineet muun muassa taiteiden ja draaman käyttöä ja tunteita tietokoneavusteisessa oppimisympäristössä. Jokainen opettaja vaikuttaa noin 100 vuotta. Miten edistetään nykyisten opettajien mahdollisuuksia tieteiden äärelle ja jatkuvaan oppimiseen? Tutkimme ja kehitämme yhdessä uudenlaista opettajan koulutusta jatkuvaan oppimiseen. Miten jo opettajien peruskoulutuksessa tiedekasvatuksen eri oppimisympäristöt voivat olla yhä enemmän innoittajana tieteen äärelle? Alustavien tutkimustulostemme mukaan tulevien opettajien minäpystyvyys ja halu opettajaksi lisääntyy tiedekasvatuskontekstissa. Meillä on tarve saada lisää taitavia opettajia luonnontieteisiin sekä tiedekohtaiseen että monitieteiseen tiedekasvatukseen. Kodin ja lähiympäristön merkitys on suuri tulevaisuuden tekijöiden sivistyksessä. Meitä kiinnostaa tutkia ja edistää niin kutsuttua perhetiedekasvatusta yhdessä oppimista yli sukupolvien ja yhteistyössä eri toimijoiden kanssa, myös monikulttuurisesta näkökulmasta. Olemme kehittäneet erilaisia perhetiedekasvatuksen malleja, missä myös isovanhemmat voivat olla mukana. Miten esimerkiksi monitieteiset tiedekerhot, joissa tieteet, taiteet ja teknologia kohtaavat, katalysoivat tieteellistä ajattelua ja innostusta. Kysymysten tekemiseen ja tutkimiseen on tärkeää kannustaa uteliaita oivaltajia pienestä pitäen ja ohjata. Ja luoda siihen erilaisia mahdollisuuksia kotona, koulussa, koulun ulkopuolella. Tärkeää on kysymyksistä keskustelu, yhdessä ihmettely ja tekeminen. Ja erityisesti kannustavan palautteen antaminen. Hyvä kysymys. Maailman muuttuessa tarvitsee entistä enemmän uteliaita oivaltajia kysymyksineen, tekoja sekä hyviä yhteisöllisiä toimintamalleja yhteiskunnan eri toimijoiden kanssa, yli tieteiden, kulttuurien ja sukupolvien. Tarvitsemme myös lisää tutkimustietoa. Hyvä tulevaisuus tehdään yhdessä. On ilo olla katalysoimassa osallistavaa ja tutkimusperustaista tiedekasvatusta. Lämmin kiitos tukijoukot, rahoittajat, yhteistyötahot, erityisesti Helsingin yliopisto. Kaikki tähdet tuikkimaan.